Humanistisen ammattikorkeakoulun Joensuun kampus aloitti toimintansa vuonna 1999. Matkansa varrella kampus on sijainnut myös Joensuun keskustassa, mutta vakiinnuttanut toimintansa Niittylahden opistolle. Lehtorit, opintosihteerit ja kirjaston hoitajat ovat jakaneet auliisti tietouttaan niin nuoriso- kuin aikuispuolenkin opiskelijoille. Henkilökunnan siirtymistä uusiin tehtäviin on muistettu monin eri tavoin. Kampuksen lakkautuminen jättää aukon Joensuun järjestökenttään. Tämä Humaki on osoittautunut meille kaikkein sopivimmalta yhteistyökumppanilta. On saatu hyvin hyvä vastaanotto aina kaikissa meidän yhteydenotoissa ja siellä ollaan kiinnostuneita tästä meidän tekemästä työstä. Ehkä se oppilaitoksen henki ja kulttuuri sitten siirtyy myös näihin opiskelijoihin jollain tavalla. Et se on hyvin tarttuvaa semmoinen innostuneisuus ja iloisuus ja semmoinen positiivisuus ja tämmöiset asiat. Ja meidän yhteistyö on alkanut jo silloin 2004 ja silloin ensimmäisen kerran tuli Humanistisen ammattikorkeakoulun opiskelijoita meille niin kuin tyttöryhmien ohjaajiksi. Opiskelija, joka on ollut meillä ohjaajana, niin on myös siirtynyt meille sitten työntekijäksi. Mutta siis täällä työkentällä se näkyy ja meillähän se on niin kuin tosi menetys, että me on saatu juuri näitä hyviä opiskelijoita ja sen aukon täyttäminen on nyt niin kuin vaikeeta. Että miten me pystyttäisiin vielä niin kuin sen Kuopion kampuksen kanssa sitä yhteistyötä tekemään. Joo. Mulla on pelko siitä, että se ei onnistu, mutta koitetaan kuitenkin. Pitkä yhteistyö on ollut tuo Joensuun Humakin kanssa ja tietysti sääli, että se nyt päätökseen tulee, kun tuo Humakin kampus loppuu sitten täältä Joensuusta, mutta hyvin positiivinen, eteenpäin menevä, innostava kuva, ainakin mulle sieltä on jäänyt. Meillä on ollut perusharjoitteluja, missä opiskelijat on suorittanut meillä erilaisia järjestöllisiä tehtäviä, juttuja, sitten tietysti näitä projekteja ja opinnäytetöitä myöskin, että näihin kaikkiin on liittynyt vähän sellainen kehittämisen näkökulma, että mikä on ollut mieleenpainuvinta, niin ehkä vaikea nimetä, mutta oppareista meillä on hyviä kokemuksia, ollaan saatu sieltä ihan faktaa ja dataa sitten meidän toiminnan kehittämiseksi. Että esimerkiksi meidän kummitoiminnan arviointitutkimus, joka muutama vuosi sitten tehtiin, niin oli hyvin onnistunut. Meidän piiritoimiston tilanteeseen tänne Joensuuhun vaikuttaa monellakin tavalla, että tietysti loppuu tämmöinen niin kuin opiskelijamahdollisuus hyödyntää sitä kehittämisosaamista ja tietysti niitä käsipareja ja jalkapareja, mitä se Humak on meille sitten opiskelijoiden muodossa tarjonnut. Mutta siis toisaalta meillä yhteistyö jatkuu Kuopion kampuksen kanssa kyllä. Mutta toki se vaikuttaa sillä tavalla, että meidän varmaan pitää nyt tätä yhteistyökuvioa rakentaa tiivimmin ehkä jonkun muun oppilaitoksen kanssa. Eteenpäin menevä, heittäytyvä, uskalias, positiivinen, mukavia ihmisiä sisältävää kampushan se tuo Joensuun Humakin yksikkö on ollut. Tosi positiivinen kuva, niin kuin sekä jos ajattelee niin kuin opiskelijan roolista että sitten niin kuin nyt tästä nykyisestä roolista katsottuna, niin kummastakin ulospäin suuntaava. Opiskelijat ainakin niin tosi ahkeria ja tosi sellaisia itsenäisiä niin kuin, ja sit tosi semmoisia kehittämisorientoituneita minun mielestä.
Humakki on meidän tyttöjen tupa- ja isosiskotoimintahankkeen yhteistyökumppani ja osallistuu siis myös esimerkiksi meidän ohjausryhmätoimintaan. Ja sitten meillä on ollut Humakista opiskelijoita tekemässä opparia ja projektia ja harjoitteluja. Meillä oli projektiopintoja tekemässä viime keväänä tähän aikaan toi Pia aloitti. Ja sitten mietin, kun saatiin tää tila ja Pia oli tuolla projektiopintoihinsa liittyen lattialla ompelemassa meille ikkunaverhoja, niin mä jotenkin että tuossa kyllä kiteytyy niin tämä koko meininki, että tehdään sitä, mitä tarvii tehdä. Ja toki jää toisen asteen koulutusta, mutta sitten häviää tämä ammattikorkeakouluosaaminen. Onhan täällä toki paljon muuta niin kuin alaan viittaavaa, mutta kyllä se semmoinen kehittämisosaaminen ja semmoinen, niin kyllä opiskelijat tuosta ihan hirveästi. Mahtavaa, että on saanut olla osa mukana tätä ja harmittaa toki, että Humakilta loppuu täältä kampus, mutta varmastikin niin toivottavasti ainakin jossakin määrin tulee olemaan sit yhteistyössä jatkossakin. Monialaisia kampuksia ja vähemmillä paikkakunnilla. Me saadaan isompia kokonaisuuksia. Me pystytään vastaamaan niihin valtiovallan haastattu ja kannetaan vastuu siitä, että te täällä opiskelevat saatte hyvän laadukkaan tutkinnon. Meillä on täällä hyvä koulutus tekemässä ja me toteutetaan se koulutus sinne 15 vuoden loppuun ihan niin kuin on sovittu ja opetussuunnitelma. Mä oon niin huolissani kaikista opiskelijoista. Murr!
mistä mä uskon tähän, niin kirkastui sillä ensimmäisellä muutosseminaarilla. Ensimmäinen kysymys oli se, että mitenkäs me nyt hoidetaan niiden Kuopiossa aloittavien yhteisöpedagogin koulutukseen tulevien tuutorointi 13 syksyllä, kun me ollaan täällä. Siihen musta kirkastui niin kuin aika paljon teidän otetta elämään. Sitä kykyä kantaa vastuuta ja nähdä. Ne on ihan oikeasti semmoinen keskeinen toimijaryhmä myös tässä muutoksissa elämisessä. Koska yksittäinen opiskelija tarvitsee sen turvaverkoston ja se täytyy olla muutakin kuin se niin kuin henkilökunnan ns. Virallinen verkosto.